Kolea ilta Valkeakoskella. Siinä on varmasti miettimistä näille kuumaverisille kreikkalaispelaajille, jotka ovat tottuneet pelaamaan 30 lämpöasteessa ja nyt on nollan kieppeillä. Panjonio sinne kokoonpanoon. Tässä valmentajana on siis Ronnie Whelan, entinen Liverpool-pelaaja. Hyvin voi olla, että Gary Haylock on yksin vahva. Gary Haylock on todella vahva britti. Antonis Sapuntsis, hän on playmakeri, pelijohtaja, erittäin taitava joukkueen kapteeni, luontopelaaja. Ottelun mielenkiintoista. Hakan on ehdottomasti pidettävä maali puhtaana ja kuten Keke Armstrong jossakin sanoi. Playmaker ja tähän mennessä Kreikan sarjassa paras maalintekijä tästä joukkueesta. Hän on ampunut 5 joukkueensa osuuteen vahvoilla. Kosha, 33-vuotias albanialaismaalivahti, erittäin kokenut Albanian maajoukkueen maalivahti, järjestelee siinä puolustustaan ja siinä on Haka saada heti avausmaali. Hieno tilanne. Erittäin hieno. Haka pitää edelleenkin palloa ja nyt tulee paikka. Siinä olisi maalin paikka, mutta tästä tilanteesta ei Anne Salli onnistu pistämään palloa ohi maalivahti Strakoshan. Salli näyttää, että pelaa. Topparilla kestää pikkusen pitkien säärien kanssa tuossa käsitellä. Ja pelaa maalivahti Strakoshalle saakka. Haylock. Jälleen Sapuntsis. Ja hakee itselleen vetopaikkaa hyvin kaukaa. Ja tässä nähdään, että tämä on vaarallinen mies. Numero 10, Antonis Sapuntsis. Aika ilkeä laukaus. Oli tuonne ohi, mutta tuollainen putoava pomppu. Ja vaikka Sapuntsis haki tätä vetopaikkaa, niin silti maalivahti ei ollut oikein mukana tässä perossa. Joo, ei koska paria välivuotta lukuun ottamatta. Ja tämä on varsinainen kasvattajan seura. Tässä on nyt hyvänäköinen vetopaikka ja siinä Virrotir joutuu jälleen venymään. Tällainen samanlainen pomppukuti nyt vaan toiseen nurkkaan. Joo, vois niinku ajatella tästä kun katsoo, että onko Vinrotter nyt jonkin verran hermostunut, koska hän on erittäin kova pelimies, mutta tässä saattaa osittain vaikuttaa myös se, että nyt ollaan ilmeisesti lähellä 0 astetta ja pallon pomput ja nurmi hieman jähmettyy, niin hyökkäävä keskikenttäpelaaja pallon takana. Antonis Sapuntsis ja matala kuti, siellä saa jälleen polvillaan. Popovic pitää palloa. Mukaan tulee Ivanov ja Niemi hakee hienosti, hakee todella hienosti. Nyt on matkaa 16 metriä maaliin laukaus, mutta alanurkasta ei tilaa löydy. Joka tapauksessa Jari Niemi jatkaa näitä loistavia esimerkiksi. Nopeasti Sapuntsis pistää pallon laitaan. Ja nyt on paha paikka, siinä on pallo mennä jo omiinkin. Räsänen täräyttää suoraan kautta, pallo tulee jälleen Kruselle. Norjalaispuolustaja hinkkaa pallon keskelle ja pahanäköinen tilanne jälleen siinä Hakan puolustuskeskustassa hiukan sekaisin. Ja nyt on Fyssasilla vetopaikkaa, mutta hän pelaa vielä seinät ja nyt on maalintekopaikka. Fyssas ampuu, mutta Virrotir torjuu ja sen jälkeen Ylönen ei voi enää mitään palloa maalissa. Maalintekijänä Fyssas ja numerot ovat 0-1. Erittäin pahan aikaa tuli nyt. Juuri havaitsit kyllä varsin oikein, että siinä oli nukahdusta ennen tätä ja sen jälkeen erittäin hienolla seinällä pelattu. Nyt porastus petti. Mutta että Fyssasilla oli kyllä jonkin verran tuuria. Tässä me nähdään erittäin hyvä seinä loistavasti. Vinrotter torjuu hyvin vartalla ensimmäisen. Mutta hyvin taitavasti tulee sitten veto, ettei enää maaliviivalla Ivanov tekee kaikkensa. Teksan on kyllä Ylönen, aivan oikein, mutta ei ollut enää mitään tehtävissä. Eikä siinä Ylönen ehdi sitäkään miettiä, pistäisikö kättä ja muuta romua väliin. Tilanne tulee niin nopeasti. No nyt on joka tapauksessa häneltä syöttö keskelle, Kruse ottaa pallon ja yrittää siinä vetoa, mutta kierre lähtee tavallaan väärinpäin. Joo, Kruse on tätä norjalaista koulukuntaa sieltä. Nyt on ahdasta. Popovic ottaa siitä huolimatta pallon ja oikeastaan tässä on epäonnea. Uusi mahdollisuus tulee. Popovic, Salli, paitsio. Joo, tää oli selvä paitsiotilanne, mutta siinä oli nyt Niemellä jälleen semmoinen hyvä paikka, mutta että tietysti täytyy antaa aika paljon anteeksi. Hän on tänä vuonna iskenyt itsensä läpi liigahuipulle ja semmoinen pieni vastustaja vie pois. Nyt on paha.
Sapunčis nostaa ja nyt näyttää todella pahalta. Salli tulee takaa, on repiä miehen kumoon ja tässä on ottelun lopullinen ratkaisu. Maalintekijänä Vasilis Kuvalis ja peli on ratkennut. Erittäin paha virhe tuli tässä. Loistava syöttö linjan taakse ja Kuvalis tässä näin. Sapunčis nostaa todella komeasti. Hänellä on pelisilmää ja tässä tilanteessa Hakan puolustus oli linjassa ja Salli yrittää. Wilrotter yrittää. Siinä oli kyllä niitti. Tuli 47 minuuttia ja Hakalle näkemiin. Siinä maalintekijä Kuvalis. Joo, niin se ei näytä kuitenkaan mitenkään lyömättömät joukkueet. Tässä on nyt päinvastoin ehkä ollut se, että tämän näköinen on taivas Valkeakoskella tällä hetkellä. Se on kyllä aika synkkä, vaikka siellä kuu möllöttää 5 minuutin kohdalla. Tämä 2-0 osuma syntyi ja nopeasti lähti Pagnon sinne hyökkäyskäyntiin. Tässä näin vielä hieno ulostulos Dragosta. Fyssas. Hieno syöttö ja nyt on maalinteko paikka, mutta hyvin tulee Wilrotter kuitenkin ja estää Sapunčisin maalinteko aikeen. Loistava syöttö. Näytti suorastaan siltä, että se lipsahti, että nilkka vähän pyörähti ympäri, mutta kyllä se oli ihan tarkoitettu se syöttö, että se oli erittäin hieno. Joo, Wilrotter peittää hyvin tässä. Paria rankkarispesialisti ja se nähdään tässä, oi mikä kuti. Mutta kyllä on hieno Wilrotterin torjuntakin. No nyt oli joo. Anna kuti. Erittäin hyvin maali. 4-0 vierasjoukkue Pagnoniosille, joka on menossa nyt kapvoittajien kapin toiselle kierrokselle. Näin tulee jälleen Sapunčis ja nyt hän tekee maalin ja peli on 3-0. No nyt oli kyllä mahtava henkilökohtainen suoritus, jos toki nämä hienot syötöt, mistä on tullut 2 ensimmäistä maalia, kuuluu myös kastiin, mutta nyt vietiin kyllä erittäin pahasti siihen sekä Mäkelä että Salli kummallakaan. Ja molemmat itse asiassa saa Sapunčisin kiinni, mutta tässä erittäin hyvä. Ylönen tulee mukaan vielä, mutta oikea-aikainen kosketus palloon siirto oikealle. Todella tyylikäs pelaaja. Kyllä, tässä vielä nähdään hyvä oikea-aikainen kosketus. 3 pelaajaa pois ja vielä maalivahdinoitus. Se oli risuaitaa. Ja uusi mies, Mark Robbins, hän jaksaa kirmailla. Syöttö tulee puolustuksen poikki ja Fyssas, hänellä olisi paikka painaa pallo jälleen pussiin, mutta nyt lähtee yläilmoihin. Joo, nyt tulee huolestuttavan paljon Hakalle näitä lipsahduksia ja aukkoja tänne, että tietysti on tärkeää pelata. Joo, tää on sitä. Torkkeli osaa paljon asioita, mutta ennen kaikkea tuo nousu laitaan ja Okkoset hyvä pudotus pallulle, mutta nyt kun se ei ole nyt tänään se herkkyys paikallaan, niin siinä pallo pärkäs. Siinä heiluu Haka prässää ja nyt tulee Okkonen, tulee röyhkeästi vetopaikkaan saakka, hakee siinä kuitenkin määrätietoisesti tilaa itselleen ja saa jonkinmoisen kunin aikaan. Ja nyt on keskialueella tilaa. Ja sen jälkeen lähtee Sapunčis ja saa tulla aivan rauhassa ja pistää pallon metrin ohi takatolpasta. Mukavaa tietysti yleisön kannalta on se, että joka hyökkäystä tulee tilaa. Joo, tää on semmoista ajan kuluttamista, että välttämättä kumpikaan. Ioannis Kammitsis tulee kentälle. Hän on suhteellisen ketterä isoksi mieheksi ja lukee peliä hyvin, että hän on kyllä korjannut ne, mitä on jäänyt kenties muilta korjaamatta. Ja nyt on paikka, Salli ja putkeen ja sitten pallo on maalissa. Siinä häräävät sekä Janne Salli että Vallu Popovic ja Popovic taitaa olla maalintekijä. Erittäin hyvin jäi tässä. Ylönen nostaa siinä ja siinä on Vallu jalka ylähirteen ja sen jälkeen Vallu omalla jalkapohjalla vielä uudestaan. On muuten lähellä, ettei Popovic potkaise tässä Sallia pää. Kyllä. Taitaa itse asiassa potkaistakin. Joo. Hyvä, hienoa. Nyt tehdään kärjessä töitä lujasti ja nyt olisi jopa mies ylivoimaa siellä. Niemi ja Niemen nosto.
menee kuitenkin hiukan liiaksi eteen ja se menee suoraan maalivahtiin Strakoshalle saakka. Strakossa on kyllä hyvin varmaa työtä tehnyt, että ei ole missään epäröitä. Varsinkin ulostulot noihin kauaskin tuleviin keskityksiin, mitä on muutama ollut, niin on tehnyt erittäin luotettavasti. Ulospotku sen sijaan tällä kerralla, eli 5 minuuttia peliaikaa vielä jäljellä. Fissas. Ja Vasurilla hän pyörittää peliä kauniisti. Nyt on Robins irti ja takanurkkaa kohti Kuti. Siinä on Ylönen mukana. Siinä on myöskin Milrotir maalivahti kuviossa mukana, mutta maalin editse pallo menee ja sen jälkeen päätyrältä yli ja jälleen kulmapotku. Pasti, että ollaan sitten avainpelaaja tämmöisessä ottelussa. Haka raivasi tiensä tähän pisteeseen Bangor Cityä vastaan voittamalla 2 ottelua, mutta tässä tuli sitten Panioniasin muodossa seinä vastaan ja tämä ottelu on päättynyt numeroihin 1-3 ja kokonaismaalit 5-1 Panioniosille ja Hakan maali 74.